Katja, ja nyt mä osallistun tämän mun miehen Reijon kanssa tähän Ota rahat ja painu helvetin ohjelmaan. No onkos nyt molemmat yhtä innokkaalla meiningillä tulossa tähän kilpailuun mukaan? Reijo! Mitä? No, onhan tää ihan mukava tulla. Joo, justiis. Joo, tää on justiin tätä meidän Reijo, että se on aina niin innoissaan kaikesta, että mitä vaan ehdottaa, niin se on heti aivan mukana siinä aivan 110%. Joo, sen huomaa kyllä, että... Teillä on nyt tunti aikaa piilottaa toi laukku, ja aika alkaa nyt. No niin, eli nyt me sitten siis tutkitaan teidän nämä kaikki taskut ja tämmöistä, että ette ole vaan mitään piilottanut, niin nyt vaan ihan rauhassa siinä. Tää on ihan kohta ohitte sitten, niin... Reijo, sunhan piti mennä piilottaan toi matkalaukku tonne baariin, kun sä kävit siellä äsken. Olit siellä varmaan 30 minuuttia. No, sori siitä matkalaukusta, että tuli vähän muuta tekemistä nyt tuolla baarissa, että ei ole nyt ollut mieleen se matkalaukku, että sori siitä. Voi Reijo! One can't guess who never starts an argument, who never shows a bit of temperament, who's never wrong but always right, who never dream of starting a fight, who gets stuck with all the bad luck. No one but Donald Duck.